Moikka, nämä tein semmoisen hyppynaarotestivideon, että rikoks mä mun ennätyksen hyppynaaroa. Ja mun ennätys on mun ennätys on 40 ja mun pitäisi yrittää rikkoa sen. Niin katsotaan onnistuuko. Mä käyn laittaa kengät näin upeisiin sukkiin. Joo, ja nyt mä teen sen testin. Ja siis, anteeksi, mä sanoin 2x5 siinä yhdessä videossa, siinä 10 syytä olla myös treffeiltä, anteeksi. Ja mä en tiedä, ja mä oon jotenkin vähän sekaisin tänä, mut joo, aloitetaan. Kutittain jalkaan. Ei, tää on jalka. Ja N, Y, T. Tässä on jotenkin ärsyttävä hyppi. Mene tänne hyppiin. Ne. Ja siirrä pikkusen alemmasta kameraan. Noin. Mä näytän temppuja tällä hulamantilla. Joo. Ja mä en oo varma, osaatteko te näitä kaikki, enkä siis, että te varmaan kaikki osaatte nää samat, mut joo. Ekaan pyörittää kädessä. Sitten koitetaan, jos mä pystyn vaihtaa kättä. Oottakaa. Ei. Yritetään uudestaan. Onnistu jotenkin. Sitten mä osaan tehdä tälleen. Tekin osaatte kaikki. Yksinkertaista. Ja toivottavasti tykkäsitte videosta ja moi moi!